niin, moi ja tervetuloa tänne mun baarikaapille. Tätä nyt on kyselty aika pitkään, tätä baarikaapin esittelyvideoa. Se edellinen on aika vanha, sen jälkeen on tullut aika paljon uutta, poistunut paljon tuotteita, tullut lisää. Niin tässä ystäväni Markuksen kanssa ollaan siivottu, järjestelty ja ollaan käynyt vähän lävitse, että mitä minulta nyt tästä löytyy näin helmikuun alussa 2019. Tehdään tämä kahdessa osassa, aloitetaan täältä ylhäältä oikea puoli. Eli täällä on mun rommit ja viskit. Rommeja oli muistaakseni 16 kappaletta, kun viimeksi laskin. Viskejä melkein saman verran, single malttia, löytyy bourbonia, ruisviskejä, vaikka mitä. Itse jatkuu myös tuolla alhaalla, nyt kun päästään sinne. Löytyy pari teerenpelin viskejä avaamatonta. Ja täältä kun mennään vasemmalle, löytyy makulikörejä. Takana noin creme de mentet ja muita sekalaisia tuotteita niin sanotusti. Sitten kun siirrytään vielä yksi alemmas, täältä löytyy sitten ginit. Niitä on kans tusinan verran plus pari uutta tullut tonne, ainakin yksi Six Raveni. Ja sitten löytyy myös jatkuu tätä liköyriosastoa. Ja osan ollaan kaappia vähän järjestelty, niin kun joku pullot on niin korkeita, niin ollaan jouduttu sitten tekemään tämmöisiä käytännön ratkaisuja, mihin niitä sijoitetaan. Ja sitten kun ollaan tätä gineistä ja lopuista liköristä pysty yksi alemmas, niin täältä löytyy sitten vodkat tai kirkkaat, pari brändiä ja sitten tämmöiset yrttiliköörit ja katkerot on täällä sitten ihan vasemmalla puolella. Nyt on ehkä vähän selkeämmin esillä käyttöä varten. No niin, tervetuloa kakkososioon. Tämä vasen kaappi käydään nyt lävitse. Eli täällä on nyt sitten tämmöisiä, mitä nämä on, tämmöisiä aperatiivikatkeroita. Löytyy kamppaaria, no kashasaa, maustettu viina, limoncelloa. Sitten näitä korkeita pulloita, näitä ruskistandardin platinumi. Sekä täältä oikealta puolelta löytyy sitten Bramian tuotteita. On tuossa kolmessa sijassa jonossa. Löytyy erilaisia parin kappaleen sieltä. Niitä maanantain jaksoja varten. Sitten kun mennään vähän alemmas. Katsomassa sekalaista seurakuntaa. Löytyy paria kahvilikööriä. Vanatallinnaa. Faiklinia. No yksi katkero löytyy tuolta. Sample-pulloita, parit vermutit vielä. Sitten kun mennään vielä alemmas, löytyy sitten enemmän tämmöisiä laseja, mitä mä käytän, enemmän tai vähemmän. Kerrostettuihin juomiin on shottilaseja, niitäkin mulla yleensä on vain 2 tai 4 kappaletta, en tarvitse enempää. Gin-arvio-lasit, irkkukahvilasit ja tuota oikealta löytyy vielä boksista kaikki bitterit, mitä muuta löytyy. Ja sitten ihan täältä alhaalta löytyy sitten tuolla paria tämmöistä kahvisiirapin, grenadiinia, orjaattia. Maitaihin tulee tätä kanellisiirappia. Ja sitten löytyy erilaisia lasepurnukoita. Jos mä teen esimerkiksi omia maustettuja juttuja, niin nämä on niin kuin näppäriä siihen. Sitten noita shottilaseja. Mutta tässä on aika lailla nyt parin vuoden tauon jälkeen niin minun baarikaappini pähkinänkuoressa. Kiitoksia.